Atte, moro. Otetaan pari sanaa soututekniikasta. Koitetaan mennä nopeasti ja lyhyesti. Toki semmoisia ne mun soudutkin yleensä on, nopeita ja lyhyitä. Tai ainakin lyhyitä. No niin, töppöset tietysti kiinni laitteeseen. Ja pyritään lyömään taas se päkiä sinne kovan muovialueelle, eli semmoinen säätö kohdalleen. Ja nyt soudun perustekniikka. Niin rytmihän olisi meillä se, että meillä jalat tekee työn, sitten meillä lantio tekee työn ja sitten sen jälkeen kädet vetää. Sitten taas kädet palautuu, lantio palautuu, jalat palautuu. Jalat, lantio, kädet, kädet, lantio, jalat. Ja karkeastihan se jako menee niin, että eniten sitä voimaa tulee jaloilta, sitten lantiolta ja sitten kädet viimeistelee sen ehkä parikymmentä pinnaa sinne voimaan. Ja hyvä harjoittelu, hyvä lämmittely, jos olet lähdössä tekemään soutua, ne on ottaa tämmöistä positiosoutua, eli aloitat pelkillä jaloilla. Jalat työntää. Sitten lisäät siihen sen lantion mukaan. Voit ottaa pelkkiä niitä lantiovetoja. Ja sitten tietysti siellä on se koko soutuveto, mitä voisi myös naksutella menemään. Semmoisia yleisiä virheitä, mitä näkee ihmisillä, kun se rytmi hajoaa, lähdetään tältä soudusta, niin lähdetään tavallaan yläkropalla jo karkaamaan ja sitten jalat työntää. Silloin meillä jää se lantioveto käyttämättä. Eli jos me lähdetään liian aikaisin taakse, ojentaa jalka, vedetään käsi, lantioveto jää vähän käyttämättä. Jos pystytään pitämään ikään kuin sitä yläkropan kulmaa tuolla, niin me saadaan paremmin se lantioveto siellä lopussa. Saadaan enemmän voimaa siihen soutuvetoon. Sitten yksi seikka on se palautus, eli vedon jälkeen kädet palautuu kohtuun nopeasti, lantio vähän hitaammin ja jalat, ne teki eniten töitä, ne saa myös pisimmän huilin. Ja taas sama homma. Siinä on pari tipsiä soudun tekniikkaa ja siihen, miten voisi vaikka lämmitellä, herätellä sitä soutua varten sitten tuommoisella positiosoudulla.